Спасибо. Вот. Да, да. Katselee jotakin, koko, missä on tuon puskan takana, minä en näe. Nyt kato, se tulee taas. Mitähän se nyt on oikein? Mitä se etsii? Sieltäkin se etsii niinku. Onko sitä tuolla toinen? On tredje där. Joku on. Ne ei ole kesällä ollenkaan ulkona, kun on niin lämmin, onko se on vaan... No vaan tuota niin syksyllä. Ai mitä hyviä kuvia mä sain nyt. Toinen tulee. Sama reitti, se juoksee. No onpas tääkin näytös. Ei oo kyllä näitä näin monta nähty yhtä aikaa. Relax.